Colombian miesten puolella. Siellä tietysti kaiken seinässä on ollut uudella puolella, niin uudella määrin 4-5-20. Kakkos siellä on ollut Lasse Kurti 4-5-6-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 
aika 519. Ja tilaisesta 500 kiitos taskalla puuttua taukasta veden. Sen tilaisen kärsivässä 6.3 ajalla. Ja sitten tuloksena 20 ja se voi puolesta vuotta, eikä se ole puolesta vuotta toimaan. Voittoi tänään 5.8.8 ja voittoi Kempele Fyrnön Helmi Jouhteen. Nopea ja juontina se kropatia. Meistä vuoteille puolella. Ne saatte sekaumissa voittoa, että 5.12. ja on nämä valmiin ja Oulun uinti. Nopea on käyttämään luokki ja prosiaaminen Lukkari Oulun uinti. 15 vuoteen sarjassa voittaa, että 5.36.3 ja voi tehdä sen juhteen tekeen Fyrnön. Nopea on Iisa Lehkoa ja Oulun ja prosiaaminen Lukkari Oulun uinti. Ja sitten yleensä säädöstä sekaukissa voittoa, eli 5.27.42 voittajana Vaasan seuran Jenna Kepinen, Opea Petra Äkkin, Vaasan seuran ja Ronssia ja Jari Juntin Kepinen Pyrittä. Jouduri Puhden kampakka teidän osalla kapitojako on tuolla lajin numero 23 jälkeen, keskeisen seuran persoonin kielisen jälkeen, ja seuraa kapitojakoissa kapitaan sitten myös, että sekaukista ei luokkeen ole parasta, ja seuraa nyt persoonin eikä luokkeen kohde parasta. Ja sitten tulla sen kauden sydältä jo hyvä maltti, että hyvänä on Riisilaisen Turkilu-Ruinista 23.76. Kaakkohan jäädään 2.3. Alusta 2.28.24. Ja tuolta sieltä se ottaa pitää alusta 6. Ja suhteen kentänä Turinnoisella päälle 2.5.90.
ja hyvää taistelua tuosta kakkospaikasta sitten tullaan kanssa kahtia tulosta noita 6 ja suhteen kautta kaksi tehty somen puhutetta kakkospaikasta itselle tästä tippa taistelua ja se kauden toisen erään kakkospaikasta ja kakkospaikka menee edes Junnuselle että on kyllä sitä niin 11 ja 10 ja 3 sieltä Perttu Somerulla niin palaa 20-36. Ja toivottavasti meidän jälkeen kohdalla häkkymyntelma, niin lähdetään sitten suotavaan lajiin kanssa 22. Näisten puolella saa pitkänä suhteen 11 erää, ja ensimmäisessä erässä saadaan kolemani hekkaa Oulun, niin tiedätä meihin ja meidän välivaihtoa, vaan se on se odan pelätä 5, ja raita pitänyt keviä, vaikuu.